Tämä on tarina eräästä LOL-perheestä. Me ollaan tämän tarinan päähenkilöt ja minäkin olen päähenkilö. Minä nimi on Unna. Minun nimi on Lusetti. Minun nimi on Viivi. Minun nimi on Viola. Minun nimi on Vilma. Siirrytään yksi ylemmäs. Minun nimi on Sofia. Minun nimi on Saga. Minun nimi on Eevi. Ootas, mikäs tämän? Minun nimi on Sipa. Siiri oikea nimi. Minua kutsutaan Sipaksi. Minä en jaksa valvoa. Tarina alkakoon. Minä jäin vasaroilla. Voi, tästä on ilonnut luuri. Voihan itku. Tämä on vas. Yksi kauhea asia. Tänään minä huomasin, että yksi vesipullo on valaistettu, mikä on minun. Saat lainata minun vesipullo? Ei, minulla oli glitteriä. Siinä ei kellään muulla ole glitteriä, paitsi tässä vähäsen. Okei. Ei kun siis, anteeksi, yksi juttu. Minulla oli väärinkäsitys siitä yhden nimestä. Mennään uudestaan sinne kellokseen. No. Oikeastaan minun nimi on Emma. Moi. Kiipeillään puolapuissa, kiipeillään puolapuissa. Tän näköinen vesipullo on kadonnut. Tarina jatkuu. Viivi, piiruta se jonnekin. Missähän se on? Etsitäänkö koko kerros? Ensiksi ylimpään. Viivi, piirutta se jonnekin. Mä piirutan sen jonnekin. Teidän katsojien, teidän pitää etsiä sitä juomapulloa. Menkää yläkerrokseen. Mä en piiruta sitä sinne. Annan semmoisen vinkin. Olemme yläkerroksessa. Nyt voitte lähteä. Täällä ei näy mitään. Voitte lähteä alemmas. Keskikerrokseen. Minä näin sen ehkä. Täällä ei näy mitään. Avaatko sen oven? Onko siellä takana pulloa? No. Ei. Ja. Siellä se oli. Kuka sen löysi? Minä. Oliko sinä Viola? Ketä oli? Ei. Juotava pullo. Vielä nyt vapaa. Olit hänen sisko. Vauveri löysi juomapullosi. Jee. Ei kun olin kyllä Saaga. Saaga, löysit juomapullon ja vauva juo siitä nytten. Hän on iloinen. Kiitos Saaga. Palas. Tulkaa kaikki alakertaan. Täällä on Saagalle nytten onnittelut järjestetty, koska Saaga löysi juomapullon. Myös Emma ylhäältä nukkumasta. Tule alas. Täällä on juhlat. Tänne siirrettiin. Ketä tämän nimi oli? Sofia, vaikka se voisi olla. Olin Sofia. Vai olinko? En muista minun nimeä. Tuliko Emma yläkerrasta? Tulinhan minä. Miksi olet kiukkuinen, kun sinut herätettiin päiväunilta vai? Minä. Kuka tuolla kasvin vieressä nukkuu lattialla?
television vieressä. Oi, anteeksi, taisin nukahtaa. Anteeksi, sori. Ketä sinä olet? Vilma. Vilma nukahtaa. Oletteko huomanneet, että sillä aikaa kun te olette maaneet, tonttu on tullut käymään? Moi, olen Viljatonttu. Moi Viljatonttu. Tipperei! Miksi tulit käymään? Haluan onnitella sinua, Saaka, kuin löysit vesipullon. Toitko sinä lahjan? Joo. Uudet aurinkolasit varmaan Saakalle. Niin, 2. Moi, olen Saaka, tule Saaka hakemaan lahjasi. Missä olen? Tonttu toi sinulle lahjan, kun teit urotyön. Ei, tää oli viola. Moi, minä menin yläkellotteliin. Tää oli Saaka. Minä, kiitos, saan nyt ne aurinkolasit. Saat pistää ne päähäsi. Wow, kummat laittaisin? Pinkki sopii hiuksiisi. Voit kesällä pitää niitä mustia. Eikä sulla ole näytäks me siistiltä? Sä oot unohtanut yläkertaan nukkumaan. Ja sä oot unohtanut... Näyttää hienolta. Otatko sinä nyt aurinkoa siellä? Joo. Moi, olen menen ehkä kylpyammeeseen. Ihanaa. Tämä tarina päättyy kylpyamme kohtaukseen, jossa he rentoutuvat ja rauhoittuvat pitkän päivän jälkeen. Anteeksi, mutta ei pääty. Niin, ei pääty. Kiitoksia kaikille. Minä kerran yhden jutun napsaa, että tänään oli maailman paras ilta. Jatkuu seuraavassa jaksossa. Hei kaikille!